No niin, moikka. Hei, kiitoksia tästä päivästä, ollut tosi kiva. Jos sä vaikka esittelet itsesi. Joo, Alarautulainen Tapio, luokanopettaja Kilvakkalan koulu. Joo. Ja myös liikunnan opettaja. Just. Miten kauan sä oot ollut tässä koulussa? 4 vuotta tuli nyt täyteen, 5 on menossa. Just. Onko se täältä kotoisin? Joo, ikaalilainen. Just. Itse asiassa, no tästä täytyy sanoa, että Pori on se. Ai niin, nyt mä muistan sun, joo. Sieltä on tultu sitten tänne ja tästä lähdettiin opiskelemaan. Rovaniemellä opiskelin, Oulussa olin 10 vuotta suurin piirtein ja nyt tultiin takaisin, kun tuli perheen lisäystä kotiseudulle. Okei, ai Rovaniemellä asti opiskelit. Aika mielenkiintoista. Kyllä, se on ympäristön aivan loistava. Eikö niillä ole aika paljon etäoppiakin siellä? On joo, ja varsinkin kun mennään sitten näihin Lapin läänin kuntiin, niin sieltä niin käy tosi paljon etäopetuksella Rovaniemellä. Itsekin olin muutamilla luennoilla, mitkä lähti sitten Kinarille ja Enontekijölle. Onko sieltä sun TVT:n käyttö täällä opetuksessa kanssa lähtöisin? Mä opiskelin informaatioteknologiaa samalla kun opiskelin luokanopetusta. No niin, sehän selittää paljon. Joo. Ja opetitko sä Oulussa sitten vai? Joo, mä olin rehtorina 4 vuotta. Sitten kun tuli perheelle, siinä niin tein koulujohtajan tehtävä. Vähän niin kuin sama kuin Harri nyt täällä. Just. Luokka ja sitten hallintovastuu. Joo, se on varmaan aika tuhti pläjäys, kun sä opetat ja hoidat rehtorityöt. Joo, on se ihan siis. Nyt on ollut hienoa, että on saanut keskittyä ihan pelkästään luokanopettajan hommiin. Että siinä on vähän niin kuin 2 tulee välissä, että jos haluaa molemmat hommat hoitaa hyvin, niin ei sinne kyllä ihan niin kuin viikossa tunnit riitä. Joo. Keskittynyt sitten ihan opettajan hommiin. Niin just. Kumpi sua kiehtoo enempi vai onko vaikea kysymys? No kyllä niin kuin selkeästi niin kuin hallinnolliset tehtävät on niin kuin työuralla edessä jossain vaiheessa, jos mahdollisuuksia tulee. Joo. Et se on ihan selvä juttu, mutta sitten taas toisaalta kun olin niin nuorena ja hallinnollisissa tehtävissä, niin halusin semmoista niin kuin pedagogista kehittymistä vielä työuralla, että vähän nopeasti tuli se hyppy. Tämä on ollut kyllä hienoa aikaa. Niin, keskittyy tähänkin. Joo. Kyllä. Joo. Miksi sä halusit opettajaksi alun perin? Jaa, kuulemma olen aina tykännyt toimia yhteisössä ja tehdä niin eri ihmisten kanssa, eri ikäisten kanssa yhteistyötä. Ja olen joukkueella ja harrastanut ja valmentanut. Ja sieltä sitten niin varmaan luontaisesti tulee sellaisia piirteitä, mitkä motivoi tällaiseen työhön. Ja sun joukkuelajitausta varmaan kertoo sen, kun sä kerroit mulle aikaisemmin, että sä tykkäät, että ollaan yhteisö, luokkayhteisö, että tehdään yhdessä niitä töitä, niin kyllä. Se varmaan tulee sitten kanssa sieltä. Mitä joukkuelajeja? Salibändi. Okei, niin sä taisit viime kerrallakin sanoa, joo. Salibändi, ja toki täytyy nostaa, että kyllä oma opettaja, joka oli A-astana, niin kyllä sekin vaikutti siihen jonkin, että se oli tavallaan inspiraation lähde. Okei. Näiden muiden lisäksi, niin kyllä mä sen nostaisin sekin. Mitä hän siis teki? Hän teki paljon just yhteishengen. Hän oli semmoinen helposti lähestyttävä ja semmoinen hyvin mukava opettaja ja se tavallaan motivoi, että mäkin voisin joskus kokeilla tuota. Sitä kautta tuli niin semmoinen. Joo. Se myös vaikutti sitten osaltaan. Just. Hieno homma. Mullakin oli upea rehtori ja 5-6 luokan opettaja. Rento ja reilu, mutta toisaalta vaativa. Joo. Semmoista oikeudenmukaisuuden kasvattaja siinä samalla. Joo. Mikä sun mielestä on opettajuudessa kaikkein parhainta? Opettajuudessa saa toimia toisten kanssa. Semmoinen sosiaalinen vuorovaikutus. Ja sitten se tietenkin siinä, että sen tuloksena tapahtuu jotain oppimista tai kasvamista. Ja sen näkeminen, niin se on hienoa. Et nyt varsinkin kun on ollut alkuopetuksessa, niin se konkreettinen lukemaan oppiminen esimerkiksi, kun on niin konkreettinen asia. Niin. Se on kyllä hienoa huomata, että miten se on sitten, miten lapsi niin oppii ja oivaltaa ja miten se innostuu siitä. Sen innon ja ilon ja innostumisen, kun saisi säilytettyä tässä, niin se on aika iso haaste, mutta sitä kohta mennään. Niin. No mikä sitten rehtorin töissä, mikä siinä oli kaikkein kiehtovinta ja antoisinta? Se, että saa vaikuttaa siihen toimintakulttuuriin ja siihen suuntaan, että mihin se koko yhteisö on menossa. Se on hienoa, että tavallaan saa
vähän niin kuin tavallaan samoja asioita kuin luokassa, että niin kuin työyhteisössä oivalletaan yhdessä asioita, tehdään yhdessä asioita ja sitoudutaan yhteisiin juttuihin, jos siihen saa olla vaikuttamassa. Joo. Se on ollut nyt hauska huomata, että miten sitten niin kuin, kun on toiminut esimiehenä ja sitten taas alaisena, että miten niin kuin ne työyhteisötaidot, niin kuin, ei puhuta niin esimiestaidosta, alaistaidosta, työyhteisötaidot, että ne niin kuin, toisaalta menee hienosti molempiin suuntiin, että se, että niin kuin puhutaan suoraan asioista ja ollaan rehellisiä ja luotettavia, niin ne on oikeasti, niin kuin puhuttiin tuossa vähän ennen tätä haastattelua, niin siitä niin kuin toimintakulttuurin kehittymisestä, että ne on kuitenkin se, mikä vie sitä työyhteisöä eteenpäin. Niin. Jos ne on kunnossa, joo. Ne arvot siellä työyhteisössä. Niin, no mä tykkäsin siitä, kun sä sanoit, että kun heittää tulitikun siihen, niin se roihahtaa liekkiin. Tulitikko ja kuivaa nurmikko, niin saattaa joku juttu lähteekin hienosti liikkeelle. Niin, kun se työyhteisö on oikeanlainen. Niin. Sitten taas toisaalta, jos on märät tulitikut, niin mikään ei sitten märkä nurmikko. Se on vähän semmoinen vertauskuva, mutta ihan toimiva. Niin on. Hei, sitten iso kysymys. Mikä sun mielestä on suomalaisen koulun salaisuus? Että miksi meidän lapset pärjää niin hyvin? Esim. PISA ja TIRLS-kokeissa. Ammattitaitoinen ja sitoutunut henkilökunta, työhön omistautunut. Kyllä on hieno kollegoita seurata, kuinka antaumuksella tehdään töitä. Kyllä sen on ollut pakko vaikuttaa. Suomalaisen yhteiskunnan arvot, sen ahkeruus ja tunnollisuus, niin se niin kuin tässä kasvatus- ja opetustyössä. Joo, ja mä tykkäsin, kun sä sanoit myös toi kasvatus ja opetus, että se ei pelkästään opetusta, vaan kasvatusta. Ja opettajuus Suomessa on varmaan sitä, että se ei ole parin vuoden pesti, vaan pitkä. Kyllä. Sä sitoudut siihen. Jos joku niin kuin on vain muutaman vuoden, niin sit se ei ole sit varmaan sillä tavalla, miten sanoa, sitä ominaisuuksia tai ei, niin jos ei se tunnu omalta tai sillä tavalla, että ei niin tunnu omistajuutta siihen ja nauti siitä, niin silloin on ehkä hyvä vaihtaa ja kokeilla jotain muuta. Niin. Oma juttuunsa löytäminen. Joo. Hei, kerrotko vielä, sä myös koulutat opettajia, niin kerrotko siitä vielä, että onko sä sitä pitkään tehnyt? 2010 meidän koulu meni, silloinen koulu, niin Liikkuva koulu-hankkeeseen mukaan pilottikouluna ja silloin aloitettiin. Ja 2012 tulin tänne, Ikainen osallistui 2013, lähti sitten mukaan sen samaan hankkeeseen. Ja sitä kautta sitten tuli Hämeen liikunnan ja urheilun työnantajaksi ja niin liikuntatyöyhteisön tukena Liikkuva koulu työpajoja. On sitten vetänyt eri työyhteisössä ja päässyt sitä kautta sitten tutustumaan Pirkanmaan alueen eri kouluihin, ala- ja yläkouluihin. Ja sitten siellä just sanoin, että tavallaan en mene kertoon, että mitä tapahtuu, vaan enemmänkin haastan sen työyhteisön ajatteleen, että miten liikkumista pystytään lisäämään ihan pienillä valinnoilla tai vaikka isommillakin, mutta yhdessä työyhteisössä. Niin, ja just siinä koulussa. Joo. Kaikki koulut ja yksiköt on kuitenkin erilaiset, että ei voi mennä samalla sapluunalla, että tämä toimii toisaalla, tämä toimii teillä. Niin paljon muuttuvia osia, että täytyy löytää ne asiat sieltä niin kuin työyhteisöstä käsin. Niin, joo. Ja varmaan voi ottaa jotain valmiita malleja, mistä aloittaa ja siitä sitten kehittää niistä oman näköisiä. Niitä on ihan hirveä määrä. Jos kaikki Liikkuva koulu -toimintamallit ottaisiin käyttöön, niin siinä varmaan harvenisi hiukset äkkiä päästä. Pitää miettiä, mikä toimii siinä tilanteessa, siinä yksikössä, siinä toimintakulttuurissa. Joo. Sitten käyttää niitä. Miksi Liikkuva koulu on sulle tärkeää? No mä ainakin koen, että liikkuminen ja oppiminen ja niiden välinen yhteys on niin selkeästi todennettavissa. Että lapset jaksaa keskittyä paremmin ja motivoituu liikunnallisesta tehtävästä. Ja sitten lisäksi vielä se, että se on myös kansanterveydellinen asia, että ei passivoiduta, vaan noustaan ylös tuolista. Joo. Eli se on niin kuin win-win tilanne, terveys ja oppiminen. Kyllä. Joo, just. Olisiko sulla muuta sanottavaa kansainvälisille opettajille? No, just on liikunnasta ja oppimisesta ja digitaalisuudesta, että tavallaan mikään ei ole niin kuin, tai asioita pitää aina lähestyä ratkaisukeskeisesti, että kirja ei sulje pois digitaalisuutta ja passiivisuus ei sulje pois aktiivisuutta, mutta se, että löytää semmoisen tavan toimia, että mikä
mikä niin kuin tuntuu itsestä hyvälle ja sitten mikä niin kuin toimii siinä yhteisössä, on se sitten työyhteisö tai luokkayhteisö, niin se on se varmaan se työssä jaksamisen ja viihtymisen avain. Just, hieno. Ja mä kysyin Harriltakin, kun mun mielestä Ikalinen on tosi kaunis paikka ja Helsinkiin on tullut paljon eduturisteja, ei ehkä enää niin paljon, koska monet koulut on sulkenut ovensa, niin olisitko sä mielellään ottamassa vastaan kansainvälisiä opettajia? Olisi mahtavaa päästä dialogiin. Se on itse asiassa yksi semmoinen asia, mitä omalla työuralla ei hirveästi tullut tehtyä, että kansainvälisyydestä olisi kyllä ottaa seuraavaksi koppia. Just. Erilaisia, kun puhutaan tämmöisistä pienistä toimintakulttuureista täällä yksikkötasolla, niin sitten mennään tähän valtakunnalliseen ja sitten sieltä maailmanlaajuiseen, niin olisi hienoa kyllä päästä tutustumaan. Mahtavaa. Mun täytyy antaa sulle muukin avaimet, niin toivottavasti saadaan siellä keskustelua aikaiseksi ja kansainvälistä yhteistyötä, että se olisi kaikkein paras. Hei, 1000 kiitokset tästä päivästä. On ollut tosi... Kiitos.